Arvoisa seminaariväki, tosi hienoa, että teitä on näin paljon. Paljon täällä olemme erittäin positiivisesti yllättyneitä. Ja nyt sitten Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen puolesta, niin mä toivotan teidät kaikki erittäin lämpimästi tervetulleeksi tähän kaksipäiväiseen seminaariin. Tiedätte, että laki sovittelusta astui voimaan silloin kohta 12 vuotta sitten vuonna 2006, ja viime vuoden alusta tehtiin sovittelulain muutos, jossa sitten valtakunnallinen vastuu tästä sovittelutoiminnan järjestämisestä, koordinoinnista ja kehittämisestä tuli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen toimeksi. Ja meillä on hyvin vahvana tavoitteena se, että me haluamme turvata sovittelupalvelujen saatavuuden, tunnettuuden ja kehittymisen ja laajentumisen tulevaisuudessa. THL on koonnut jo vuosikausia näitä valtakunnallisia tilastoja sovittelusta, ja olette niitä saattaneetkin jo saada, mutta mä kertaan vielä niitä lukuja tässä. Vuodelta 2016 sovitteluun ohjattiin kaiken kaikkiaan yli 13 000 rikos- ja riita-asiaa. Ja näiden ohjattujen tapausten määrä kasvoi liki 5%, 4,7% tarkalleen, ja vuoteen 2015 verrattuna. Noin puolet, 52% sovitteluun ohjatuista rikos- ja riita-asioista oli väkivaltarikoksia. Ja poliisin selvittämistä rikoksista ohjattiin sovitteluun 4,6%. Kaikista epäilyistä tekijöistä niin kolmasosa, 33%, oli alle 21-vuotiaita, eli nuorten osuus varsin merkittävä. Ja alle 15-vuotiaiden osuus kaikista tekijöiksi epäilyistä oli 10%, 11%. Ja vuonna 2016 rikos- ja riita-asioita sovitteli 1146 vapaaehtoista tehtävään erikseen koulutettua sovittelijaa. Ja kuten sanoin, niin, ja mihin alkupuheenvuorossakin viitattiin, että tämä sovittelu ei ole vielä riittävästi tunnettu. Me tarvitsemme vahvaa imakonnostoa ja näyttöä siitä, mihin kaikkeen kustannusvaikuttavuudeltaan ja inhimillistä kärsimystä vähentävään työhön tällä tähdätään. Ja tämän koordinoivan roolin lisäksi ja sen tavoitteena on yhdenmukaistaa ohjeistuksia ja luoda yhdenvertaista ja tasapuolista saatavuutta näissä sovittelupalveluissa ympäri maa. Siinä on tekemistä vielä, ja lisäksi tämän sovittelijoiden osaamisten lisäämiseksi näiden ohjeiden lisäksi, ohjeistuksen lisäksi, haluamme tarjota valtakunnallista koulutusohjelmaa, niin kuin, mistä esimerkkinä on tämä tilaisuus, ja vielä alueellisia koulutustilaisuuksia ja erilaisia mahdollisia sähköisiä koulutusohjelmia ja muita, mitä voimme kehittää verkkoportaalityyppisesti, etc. Ja palveluiden parantamista ja kehittämistä haluamme kehittää myös seuraavin keinoin. Valtakunnalliset laatukriteerit sovitteluun on valmistuneet. Työnohjauksen kehittämisen toiminta on aloitettu. Ja lisäksi näitä erilaisia hyviksi koettuja käytäntöjä halutaan levittää muualle. Helsingin esimerkki tästä vaikuttavuudesta oli erinomainen. Me voimme toimia välittäjänä, valtakunnallisena toimijana tämän eri hyvien käytäntöjen levittämisessä muualle. Nyt on rakennettu THL:n toimesta valtakunnallinen asiakaspalautejärjestelmä. Me ollaan selvitetty yhdessä ministeriöiden kanssa lakimuutostarpeita. Ja lisäksi sovittelun sähköisen tietojärjestelmän rakentaminen on erittäin hyvässä vauhdissa juuri tällä hetkellä. Saimme siihen vuosikausien yrityksen jälkeen valtiovarainministeriöltä rahoitusta. Lisäksi on tärkeää eri työryhmätyöskentelyt. THL on mukana teidän muiden tahojen kanssa, esimerkiksi uhrin tarpeet huomioivien, hyvien käytäntöjen työryhmässä, lähisuhdeväkivallan sovittelun selvitystyössä,
DAFNE-hankkeessa, kansainvälinen hanke lapsiin ja naisiin kohdistuvan väkivallan ehkäisytyössä, etc. Ja sitten THL, tutkimus- ja asiantuntijalaitoksena, luonnollisesti haluaa vahvistaa sovitteluun liittyvää tutkimusta ja toimia vahvana yhteistyökumppanina eri tutkimusorganisaatioiden, yliopistojen kanssa. Ja tätä työtä olemme käynnistäneet muun muassa Helsingin yliopiston kriminaalipoliittisen tutkimusyksikön kanssa. Ja tämä äsken mainitsemani sovittelun sähköinen tietojärjestelmä, sen rakentaminen, sen lisäksi, että se tarjoaa teille kaikille niin kuin käytännön toimijoille vahvaa, hyvää seurantatietoa siitä omasta työstä ja valtakunnallisista niin kuin, seurantatiedoista, niin me saamme siinä samalla kattavan tietoaineiston, tietopohjan kansallisesti, jota voidaan sitten hyödyntää syventyneessä tutkimuksessa. Ja me todella tarvitsemme vahvaa tutkimusnäyttöä vaikuttavuudesta, kustannusvaikuttavuudesta ja lisäksi näistä inhimillisistä hyödyistä, mitä sovittelulla saadaan aikaa. Sitten oleellista on se, että nyt sovittelun tämän kehittämisohjelman linjausten mukaisesti on vahvistettu yhteistyötä sovittelun ja poliisi- ja syyttäjäviranomaisten välillä. Tämä on ihan ehdottoman tärkeää. Ja merkityksellistä on se, että valtioneuvoston sisäisestä turvallisuudesta tehdyn selonteon yhtenä tavoitteena on lisätä sovittelua esitutkintaa korvaavana menettelynä. Ja nyt kaikkiin poliisilaitosten tulosopimuksiin on kirjattu, että huomiota on kiinnitettävä sovittelumahdollisuuksiin esitutkinnassa. Ja lisäksi kansallinen rikoksentorjuntaohjelma vuosille 2016-2020 niin tukee sovittelua yhtenä tärkeänä rikosten ehkäisyn ja kontrollin keinona. Eli tämmöisiä valtakunnallisia isoja linjauksia, jotka vievät tätä toimintoa eteenpäin. Haluan sanoa vielä rikos- ja riita-asioiden sovittelun neuvottelukunnan roolista. Nyt tänä vuonna asetettiin uudeksi toimikaudeksi uusi neuvottelukunta. Siinä oli paljon myös vanhoja kokeneita jäseniä mukana, niin se on todella tärkeäksi osoittautunut, se on toimiva, jäsenet on sitoutuneita edistämään tämän sovittelun kehittämistä. Viime viikolla neuvottelukunta teki esityksen tähän toimintaan varatun valtionkorvauksen nostosta peruspalveluministeri Annika Saarikolle. Tämä määräraha on pysynyt samana about 10 vuotta siitä 2006 lähtien, ja tapaukset on nousseet. Joka vuosi on tapahtunut lisäystä, eli tämä määräraha on turvattava ja taattava siihen taloudelliset mahdollisuudet. Et nyt esitettiin määrärahan nostoa 7 miljoonaan euroon vuodessa, se aiemmin oli siis 6,3 miljoonaa. Ja lisäksi esitimme, että korotustarve on huomioitava pysyvissä julkisen talouden suunnitelmissa sitten seuraavina vuosina myös. Ja tämä oli hirveän helppo perustella tähän esitykseen, että jos yhden asian käsittely sovittelussa maksaa noin 500 euroa ja esimerkiksi yhden nuoren tekemän rikoksen käräjäoikeuskäsittely maksaa noin 3000 euroa. Ja Helsingin käräjäoikeudesta saamamme tiedon mukaan oikeuskäsittelyn kustannukset on, se oli tämmöinen aika perusteellinen 5 tapauksen niin kuin lasku, niin siinä per juttua kohden se kustannukset vaihteli 1700 eurosta 15 000 euroon, aina tapauskohtaisesti. Et ne ovat merkittäviä lukuja, ja tästä puuttuivat vielä esitutkinnan ja syyttäjälaitoksen kustannukset. Eli silloin tämä todelliset kustannukset on vielä suuremmat. Eli tässä on selkeästi, me voimme jo näillä luvuilla kertoa, että kyllä tähän kannattaa satsata myös taloudellisista syistä. Ja kaiken kaikkiaan niin tämä on ihan oleellista saada joka ikiselle sovitteluun mahdollisuus, joka sitä tarvitsee. Eli näitä mahdollisuuksia ja tarvetta on vielä paljon piilossa. Ja kaikille on
saatava oikeus saada apua oikeudellisiin ongelmiin ja konflikteihin. Ja nyt lopuksi mä haluan sanoa kiitokset kaikille sovittelutoimistojen työntekijöille ja kaikille teille vapaaehtoissovittelijoille yhteistyöstä ja aktiivisesta, erittäin aktiivisesta roolista tässä osallistumisesta tähän sovittelun kehittämisohjelman toimeenpanoon ja erilaisiin yhteistyöhankkeisiin. Ja lisäksi haluan kiittää kaikkia muita tärkeitä yhteistyötahoja, poliisia, syyttäjälaitosta, tuomioistuimia ja niitä virkamiehiä ja toimijoita, jotka niin kuin sydämellään haluaa olla mukana. He ymmärtävät tämän merkityksen ja he haluaa siinä omassa työroolissaan ja siviiliroolissaan viedä tätä asiaa eteenpäin. Se on niin kuin se, joka tässä niin kuin tuntuu, että kannattelee ihan tämmöisen perusvirkamiehenkin työtä ja motivoi, kun mä näen sen valtavan sitoutumisen ja innostumisen, mikä teillä on. Eli teidän kaikkien niin kuin asiantuntemus, vahva kokemus, tietopohja, tietotaito on tosi tärkeää. Et se on auttanut jo monia ja tulee jatkossakin pienentämään inhimillistä kärsimystä tulevaisuudessa. Mä toivotan teille kaikille erittäin hyvää seminaaria ja illanviettoa ja huomista aamupäivää.